Heipä hei ja tervetuloa taas. Mä olen ollut 2 vuotta nyt ihan täysin muualla ja mä selitän tämän videon lopussa, että miksi. Nyt tämän päivän tarina on Tiki Toby, joka on henkilökohtaisesti yksi mun ihan lempikriipipastoja. Pidemmittä puheitta, pistäkää valot pois, laittakaa kuulokkeet korviin, menkää peiton alle ja tervetuloa mukaan. Pitkä tie kotiin näytti jatkuvan ja jatkuvan. Se ikään kuin venyi auton edessä. Valo, joka paistoi pitkien puiden oksien läpi, häikäisi aina välillä inhottavasti ajajan silmiin. Tietä ympäröi synkkä metsä ja ainoa ääni kuului auton moottorista sen kulkiessa eteenpäin. Keski-ikäisellä naisella ratin takana oli ruskeat hiukset, jotka sopivat hyvin hänen ihonväriinsä. Hänellä oli vihreä V-kaula-aukkoinen paita ja siniset farkut. Timanttikorvakorut koristivat hänen korviaan ja ne näkyivät osittain hänen lyhyen hiustyylinsä alta. Naisen silmät olivat syvän vihreät, joita hänen paitansa korosti. Hänen ulkonäössään ei ollut mitään erityistä, mutta hänen ilmeensä oli synkkä ja surullinen, vaikka nainen päältäpäin näytti henkilöltä, joka hymyilisi paljon. Ajaessaan hän katsahti aika ajoin peilistä takapenkälle istuvaa poikaansa kohden, joka piti käsiään tiukasti puuskassa rintaansa vasten ja katsoi ikkunasta ulos. Poikakin vaikutti aivan normaalilta, eikä kukaan olisi pystynyt huomaamaan jonkin olevan pielessä. Hänen sekaiset ruskeat hiuksensa sojottivat kaikkiin suuntiin ja hänen vaalea, melkein valkoinen ihonsa pistäytyi esiin valon osuessa siihen. Hänen silmänsä olivat ruskeat toisin kuin äidillä. Pojalla oli yllään valkoinen teepaita ja housut, jotka hän oli saanut sairaalasta. Hänen edelliset vaatteensa olivat niin repeytyneet ja veriset, ettei hän kyennyt enää käyttämään niitä. Pojan kasvojen toisella puolella oli muutama viilto ja oikea käsi oli siteiden peittämä olkapäähän asti. Hänen vammansa vaikuttivat kivuliailta, mutta poika ei tuntenut mitään. Yksi niistä monista ongelmista, joita hän oli kohdannut varttuessaan, oli hänen harvinainen sairautensa. Siihen kuului se, että hänen koko kehonsa oli täysin tunnoton kipua kohtaan. Hän olisi voinut menettää vaikka kätensä, mutta ei olisi tuntenut kipua. Se ja hänen toinen sairautensa, Touretten syndrooma, olivat tuoneet tullessaan useita loukkaavia lempinimiä koulussa, jossa hän oli opiskellut ennen kotiopetukseen siirtymistä. Se sai hänen kehonsa nykimään eri paikoista, eikä hän kyennyt hallitsemaan sitä. Hän saattoi heiluttaa päätään hallitsemattomasti aina silloin tällöin. Muut lapset kiusasivat ja kutsuivat häntä Tiki Tobyksi. He myös esittivät Tobya nykyvillä liikkeillä ja nauroivat päälle. Kiusaaminen muuttui niin pahaksi, että Tobyn täytyi turvautua kotiopetukseen. Hän ei kestänyt olla jatkuvasti sellaisessa ympäristössä, jossa jokainen lapsi pilkkasi häntä. Toby tuijotti ilmeettömästi ikkunasta ulos ja muutaman minuutin välein hänen olkapäänsä, kätensä tai jalkansa nykivät. Jokainen kuoppa, johon auton renkaat osuivat, saivat hänet voimaan pahoin. Pojan nimi oli Toby Rogers. Viimeisin kerta, jonka Toby muistaa olleensa autossa, oli silloin, kun hän joutui auto-onnettomuuteen. Se oli melkeinpä ainoa asia, mitä hän nykyään mietti ja kertasi tapahtumia mielessään yhä uudelleen ja uudelleen. Tobylla oli ollut onnea mukanaan, mutta hänen sisarensa ei ollut yhtä onnekas. Kun ajatus sisaresta tuli hänen mieleensä, hän ei voinut estää kyyneleitä tulemasta. Kauheat muistot pyörivät hänen mielessään. Hänen sisarensa kiljaisu, joka loppui siihen hetkeen, kun auto rutistui kasaan. Kaikki pimeni hetkeksi, jonka jälkeen Toby avasi silmänsä ja näki sisarensa ruumiin. Lasin sirpaleet lävistivät tämän otsaa, jalat ja lantio olivat musertuneet ratin voimasta, hänen yläruumistaan painoi liian myöhään lauennut turvatyyny. Se oli viimeinen kerta, kun hän näki isosiskonsa. Tie jatkui ikuisuudelta tuntuvan ajan. He olivat valinneet pidemmän kiertotien kotiin, sillä hänen äitinsä halusi välttää onnettomuuspaikan ohitse ajamista. He saapuivat viimeinkin tuttuun naapurustoon, joka oli hieman muita kaupungissa sijaitsevia naapurustoja vanhempi. Äiti ja Toby molemmat olivat enemmän kuin valmiita astumaan ulos autosta ja menemään heidän uuteen taloonsa. He huomasivat vanhan auton, joka oli parkkeerattu heidän talonsa eteen. Sen vieressä jalkakäytävällä seisoi tutulta näyttävä hahmo. Toby tunsi, kuinka viha levisi hänen kehossaan tunnistaessaan hahmon isäkseen. Isäksi, joka ei ollut paikalla silloin,
kun häntä eniten tarvittiin. Tobin äiti pysäytti auton isän viereen, mutta ei vielä sammuttanut sitä. Äiti valmistautui astumaan ulos ja kohtaamaan aviomiehensä. Miksi hän on täällä? Toby sanoi hiljaa ja katsoi äitiään, joka kurotti auton oven kahvaa avatakseen oven. Toby, hän on isäsi ja tuli tänne nähdäkseen sinut. Äiti vastasi rauhallisesti, mutta Toby pystyi kuulemaan hänen äänensä väreilyn. Mutta isä ei voinut ajaa sairaalaan nähdäkseen Lyraa. Lyra ehti kuolla. Toby tuijotti ulos ikkunasta ilmeettömästi. Hän oli humalassa sinä iltana. Hän ei voinut Niin, milloinpa hän ei olisi. Toby työnsi auton oven auki ennen äitiään ja käveli jalkakäytävälle, missä hän kohtasi isänsä katseen. Toby katsoi alas maahan tuima ilme kasvoillaan. Äiti tuli Tobyn perässä. Isä levitti kätensä odottaen halausta vaimoltaan, mutta tämä käveli hänen ohitsensa ja laittoi käden Tobyn olkapäille, valmiina käymään sisälle. Connie, hänen aviomiehensä sanoi kähällä äänellä, enkö saakaan tervetuloa halausta. Hän ei huomioinut miehen sanoja, vaan käveli ovelle Toby kainalossaan. Hän on 16 ja osaa varmasti kävellä itsekin, hänen isänsä tokaisi ja alkoi seuraamaan heitä. Hän on 17, Connie sanoi ja avasi talon oven astuen sisään. Toby, vien sinut huoneeseesi lepäämään, käykö? Tulen hakemaan sinut, kun päivällinen on valmista. Ei, olen 16 ja osaan kävellä itse, Toby sanoi sarkastisesti ja loi katseen isäänsä ennen kuin käveli ylös rappusia huoneeseensa ja paiskasi oven kiinni perässään vihaisesti. Hänen pienessä huoneessaan ei ollut paljon mitään, vain sänky, kaappi ja ikkuna. Seinällä oli muutamia kehystettyjä kuvia heidän perheestään, silloin kun se oli vielä ollut perhe. Ennen kuin hänen isästään tuli alkoholisti, joka käyttäytyi väkivaltaisesti muuta perhettä kohtaan. Toby muisti, kun hänen vanhempansa riitelivät. Isä otti äitiä hiuksista kiinni ja heitti hänet oveen. Lyra yritti lopettaa tappelun, mutta isä työnsi hänet pois ja Lyra loi selkänsä keittiön kaapin nurkkaan. Toby ei voi antaa isälleen anteeksi sitä, mitä tämä oli tehnyt. Ei koskaan. Toby ei välittänyt siitä, kuinka paljon hänen isänsä löi häntä, sillä hän ei muutenkaan tuntenut mitään. Toby välitti siitä, miten hänen isänsä tarkoituksellisesti satutti 2 ihmistä, joista hän välitti eniten koko maailmassa. Ainoa, joka ei kiirehtinyt sairaalaan silloin, kun hänen sisarensa otti viimeiset henkeyksensä, oli heidän isä. Toby seisoi ikkunansa edessä ja katsoi kadulle. Hän vannoi näkevänsä silloin tällöin jotain silmäkulmastaan, mutta ajatteli sen johtuvan pelkästään lääkkeistä, joita hän joutui ottamaan. Kun päivällinen oli viimeinkin valmista, äiti kutsui häntä alakerrassa. Toby käveli portaat alas ja istui tuolille vastapäätä hänen isänsä. Ruokapöydässä vallitsi hiljaisuus, kun hänen vanhempansa söivät. Toby kieltäytyi syömästä. Sen sijaan hän tuijotti isäänsä tyhjällä katseella. Tobyn äiti huomasi pojan tuijotuksen ja tönäisi tätä kevyesti. Toby havahtui ja katsahti koskematonta ruokaa lautasellaan. Hänellä ei ollut aikomustakaan syödä sitä. Myöhemmin Toby makasi sängyllään peiton alla ja tuijotti ikkunaan. Hän oli väsynyt, mutta ei kyennyt nukahtamaan. Ajatukset virtasivat hänen päässään liian nopeasti. Hän mietti, pitäisikö hänen antaa anteeksi isälleen äidin kehotusten mukaisesti vai jatkaa kaunan kantamista. Toby kuuli huoneensa oven avautuvan. Hänen äitinsä paineli huoneeseen ja istui sängyn päätyyn. Äiti kurotti silittämään Tobyn selkää, joka oli käännettynä häneen päin. Tiedän, että tämä on vaikeaa, usko minua. Minä ymmärrän ja lupaan sinulle, että kaikki tulee muuttumaan paremmaksi, äiti sanoi. Milloin hän lähtee? Toby sanoi viaton sävyvärisevässä äänessään. Connie tuijotti lattiaan. En tiedä kultaseni. Isäsi jää tänne ainakin toistaiseksi, hän vastasi. Toby ei vastannut. Hän vaan jatkoi ikkunan tuijottamista. Hetken hiljaisuuden jälkeen Connie huokaisi ja kumartui antamaan suukon Tobyn poskelle. Tämän jälkeen hän käveli ulos huoneesta ja sanoi vielä hyvää yötä, sulkiessaan oven. Tunnit kuluivat hitaasti ja Toby ei voinut lakata kääntyilemästä sängyssään. Jokainen kerta, kun hän antoi mielikuvitukselleen vallan, hän kuuli renkaiden ääniä ja sisarensa kiljuntaa. Toby heitti peittonsa lattialle, veti kasvonsa lähelle tyynyään ja itki. Muutaman minuutin kuluttua hän laski tyynyn ja istuutui sängyn laidalle.
Kyyneleet valuivat yhä pitkin Tobin poskia, sillä hän ei yksinkertaisesti voinut lopettaa itkemistä. Toby hengähti syvään ennen kuin nousi seisomaan ja käveli ikkunansa luokse. Hän hieroi silmiään ja yllätyksekseen huomasi jonkun seisomassa katuvalon alla. Hahmo oli pitkä ja valkoinen, eikä sillä ollut minkäänlaisia piirteitä. Ei silmiä, suuta tai nenää. Sillä oli yllään musta puku. Toby ei voinut lakata tuijottamasta sitä. Hänen korvissaan alkoi kuulua helinää. Äänen kasvaessa kovemmaksi ja kovemmaksi hän tunsi kaiken pimenevän. Seuraavana aamuna Toby heräsi sängystään ja tunsi olonsa erilaiseksi. Hän ei ollut lainkaan väsynyt, mutta hänestä tuntui kuin hän olisi vain maannut sängyssään hereillä tunteja. Hänen mielessään ei ollut ainuttakaan ajatusta. Toby nousi istumaan hitaasti, mutta häntä alkoi välittömästi huimata. Siitä huolimatta hän kompuroi ovelleen ja käveli portaat alas. Hänen vanhempansa olivat istumassa pöydän ääressä. Isä katsoi pientä televisiota, joka oli keittiön nurkassa, ja äiti luki sanomalehteä. Hän huomasi Tobyn. Hyvää huomenta, unikeko. Sinä nukuitkin pitkään, äiti sanoi hymykasvuellaan. Toby käveli hitaasti pöydän luokse ja huomasi kellon näyttävän 12:30. Tein sinulle aamiaista, mutta se on jo kylmää. Ajattelin kyllä herättää sinut, mutta minusta tuntui, että tarvitset unta. Äidin ilme muuttui iloisesta huolestuneeksi, sillä Toby ei vastannut hänelle. Oletko kunnossa? Toby istuutui isänsä viereen. Tuntui siltä, kun hän ei olisi ollut hallinnassa omista toimistaan. Hän kyllä näki kaiken, mitä teki, mutta käskyt eivät tulleet hänen aivoistaan. Yllättäen hän otti isänsä kädestä kiinni, mutta saikin iskun kasvoihinsa. Isä kääntyi poikansa puoleen ja työsi Tobyn tuolin kauemmas jalallaan. Älä koske minuun, poika, hän huusi. Tobyn äiti nousi seisomaan. Lopeta, tuo on viimeinen asia, mitä haluan tapahtuvan kattomme alla tällaisena aikana. Päivät kuluivat ja asiat pysyivät ennallaan. Connie kulutti suurimman osan ajastaan siivoamalla taloa. Hänen töykeä aviomiehensä käskytti häntä. Asiat olivat samalla lailla kuin ne olivat ennen onnettomuutta. Toby ei poistunut huoneestaan usein. Hän vain istui sängyllään ja tärisi. Hänen mielensä vaelteli viimeaikaisissa tapahtumissa ja hänen ajatuksensa vaihtuivat tiheään tahtiin. Toby saattoi joko kävellä ympäri huonettaan kuin vangittu eläin tai tuijottaa ulos ikkunasta. Kierre jatkui jatkumistaan. Ennen kuin Toby huomasikaan, hän saattoi alkaa yhtäkkiä repymään nahkaa sormistaan. Hän jatkoi sitä, kunnes sormet olivat perillä. Jos Connie sattui tulemaan huoneeseen silloin tällöin, hän juoksi alakertaan hakemaan ensiapulaukun ja kääri Tobyn kädet sideharsolle. Toby eristi itseään muista niin kauan, että hän alkoi vihata muiden ihmisten lähellä olemista. Hänen muistinsa huononi. Hän alkoi unohdella asioita viimeisten minuuttien, tuntien ja päivien ajalta. Kesken keskustelun Toby saattoi alkaa puhumaan jostain asiasta, joka ei liittynyt lainkaan puheenaiheeseen. Hän saattoi puhua haista käsienpesualtaassa, aaveesta huoneensa ikkunassa tai sirkoista tyynynsä sisällä. Kaikki nämä oudot puheet johdattivat hänet terapeutin juttusille. Tobyn äiti oli alkanut epäilemään poikansa mielenterveyttä, joten hän päätti, että oli parhaaksi viedä Toby puhumaan ongelmistaan jollekin ammattilaiselle. Connie johdatti Tobyn rakennukseen kädestä pitäen. He kävelivät yhdessä vastaanottotiskille, jonka takana istui nuorempi nainen. Rouva Rogers? Nainen kysyi. Kyllä, Connie nyökkäsi. Tobylla tässä on aika tohtori Oliverille. Selvä, tätä tietä. Nainen nousi seisomaan ja lähti johdattamaan heitä pitkää käytävää pitkin. Toby katsoi kehystettyjä tauluja käytävän seinille ja kuunteli naisen korukenkien kopinaa kovalla puulattialla. Nainen avasi käytävän perällä olevan oven. Oven takana oli huone, jossa oli pöytä ja 2 tuolia. Jos Toby menisi istumaan tuonne muutamaksi minuutiksi, niin haen tohtorin. Nainen hymyili ja piteli ovea auki. Toby käveli huoneeseen ja istui pöydän ääreen. Hän katsoi äitiään ja naista ennen kuin ovi sulkeutui hitaasti heidän perässään. Toby katseli ympärilleen huoneessa ja alkoi sitten avaamaan hampaillaan tiukalle vedettyjä sideharsoja käsissään. Hänet kuitenkin keskeytettiin, kun ovi lennähti auki ja nuori nainen mustavalkoisessa mekossa ja vaaleissa hiuksissa astui sisään pidellen lehtiötä ja kynää. Toby? Hän kysyi hymyillen. Toby katsoi häntä ja nyökkäsi. Hauska tutustua, Toby. Minä olen tohtori Oliver. Hän ojensi kättään kätelläkseen, mutta veti sen pian takaisin huomattuaan sideharsot Tobyn käsissä. Oi, hän hymyili hermostuneesti ja istuutui toiselle tuolelle.
Joten kysyn sinulta muutamia kysymyksiä. Sinun tehtäväsi on vastata niihin niin rehellisesti kuin mahdollista. Selvä. Tohtori asetti lehtiönsä pöydälle. Toby nyökkäsi hitaasti ja piteli käsiään sylissään. Kuinka vanha olet, Toby? 17. Hän vastasi hiljaa. Tohtori kirjoitti vastauksen ylös lehtiönsä. Mikä on koko nimesi? Toby Erin Rogers. Milloin on syntymäpäiväsi? Huhtikuun 28. päivä. Keitä perheeseesi kuuluu? Toby piti pienen tauon ennen kuin vastasi. Äitini, isäni ja hän hiljeni hetkeksi. Minun siskoni. Kuulin siskostasi, olen todella pahoillani. Naisen ilme muuttui sääliväksi. Toby nyökkäsi. Muistatko mitään onnettomuudesta, Toby? Toby katsoi poispäin tohtorista. Hänen mielensä tyhjeni hetkeksi. Toby tunsi, kuinka hänen korvissaan alkoi soida. Hän jähmettyi paikalleen ja hänen silmänsä laajenivat. Toby, tohtori kysyi. Toby, kuunteletko sinä? Toby tunsi, kuinka väristys kulki pitkin hänen selkärankaansa, kunnes hän jähmettyi jälleen ja katsoi hitaasti pientä ikkunaa huoneen ovessa, jolloin hän näki sen valkoinen, mustaan pukeutunut piirteetön hahmo, joka tuijotti häntä ikkunasta. Toby tuijotti hahmoa silmät laajentuneina, korvissaan kuuluvan äänen kasvaessa yhä suuremmaksi ja suuremmaksi, kunnes tohtorin ääni rikkoi hänen transsinomaisen tilansa. Toby, tohtori huusi. Toby hypähti tuolillaan ja kaatui lattialle. Hän perääntyi huoneen nurkkaan. Tohtori nousi ylös yllättynyt ilme kasvoillaan ja piteli lehtiötä rintakehänsä vasten. Heidän katseensa kohtasivat Tobyn hengittäessä kiivaasti ja nytkähdellen hallitsemattomasti. Sinä yönä Toby makasi sängyssään ja tuijotti kattoa. Hän alkoi vaipumaan uneen, mutta kuuli hiljaisia askeleita yläkerran käytävältä. Toby nousi istumaan ja katsoi oveaan, joka oli auki. Talossa ei ollut päällä yhtään valoa, ja ainoastaan kuun heikko hohde valaisi himmeästi. Hän nousi ylös ja käveli kohti oviaukkoa, mutta ovi, joka oli ollut aiemmin auki, paiskautui hänen edessään kiinni. Toby haukkoi henkeä ja kaatui taaksepäin. Hän pysyi paikallaan ja tasasi hengitystään, ennen kuin kurotti oven kahvaan ja aukaisi oven. Toby katsoi pimeään käytävään ja hiipi ulos huoneestaan. Hän oli kiitollinen siitä, että käytävän päässä oleva ikkuna valaisi osittain hänen reittinsä. Toby kuuli ympäriltään askelia ja hiljaista kikatusta, jota seurasivat pienet juoksuaskeleet. Se kuulosti siltä, kuin pieni lapsi juoksisi hänen edellään. Käytävä oli pidempi kuin Toby oli muistanut. Se vaikutti loppumattomalta, kuten matka sairaalasta kotiin. Toby kuuli edellä olevan käytävän oven naukeavan narahtaen. Äiti, hän kuiskasi tärisevällä äänellään. Yhtäkkiä ovi hänen takanaan paiskautui kiinni ja Toby kääntyi välittömästi katsomaan. Hänen takansa alkoi kuulumaan vaikerointia, joka kuului aivan hänen korvaansa juuressa. Toby kääntyi jälleen ympäri niin nopeasti kuin pystyi ja järkyttyi. Hän seisoi kasvokkain kuolleen sisarensa kanssa. Tämän silmät olivat valkeat, kuten myös ihokin. Oikea puoli leuasta roikkui pelkästään lihan ja kääreiden varassa. Otsaan oli uppoutunut lukemattomia lasinsirpaleita, joiden tekemistä haavoista oli valunut verta kasvoille. Vaaleat hiukset oli vedetty taakse kiinni, kuten ne aina olivat. Hänellä oli yllään harmaa paita ja shortsit, jotka olivat tahriintuneet vereen. Jalat olivat taipuneet epäluonnolliseen asentoon. Siinä hänen siskonsa seisoi, vain muutaman sentin päässä Tobyn kasvoista, päästellen silloin tällöin korahduksia kurkustaan. Toby älähti ja kaatui maahan. Hän ryömi nopeasti poispäin kuolleesta sisarestaan. Toby ei jostain syystä kyennyt rikkomaan heidän katsekontaktiaan, vaan jatkoi tyhjien kuolleiden silmien tuijottamista. Toby jatkoi perääntymistään, kunnes hänen selkänsä osui johonkin. Hän pysähtyi hetkeksi. Talossa vallitsi syvä hiljaisuus, jonka rikkoi vain Tobyn kiihtynyt hengitys ja itku. Hän katsoi hitaasti taakseen ja näki mustin pukeutuneen piirteettömän ja pitkän hahmon seisomassa siellä, saman kuin ennenkin. Hahmon vierellä seisoi riveittäin lapsia, noin 3-10-vuotiaita, joiden silmät olivat täysin mustat ja tummaa verta valoi heidän silmäkuopistaan. Toby kiljaisi ja yritti lähteä juoksemaan, mutta musta lonkero kietoutui hänen nilkkansa ympärille. Toby kaatui suoraan eteenpäin ja ilmat menivät ulos hänen keuhkoistaan. Hän yritti huutaa, mutta ei voinut tehdä ääntäkään. Sitten kaikki pymeni. Toby heräsi omaan kiljuntaansa ja nousi välittömästi ylös. Hän huohotti raskaasti, piteli rintaansa käsillään.
Se olikin vain unta. Vain unta. Hän laskeutui jälleen makaamaan sängylleen ja kääntyi kyljelleen. Tuntui siltä, kuin suuri paino olisi nostettu pois hänen rintakehältään, kun hän otti muutaman pitkän henkäyksen. Hetken maattuaan Toby nousi, vilkaisi ikkunansa. Hän ei nähnyt siellä ketään. Ei kummituksia, ei hahmoja, ei mitään. Hän kuuli isänsä yskintää alakerrasta. Toby käveli ovensa luokse ja aukaisi sen, katsoen sen jälkeen molemmille puolille käytävää. Siellä ei ollut mitään tavallisuudesta poikkeavaa, joten Toby käveli keittiöön, josta näki isänsä polttamassa heidän olohuoneessaan. Toby katsoi häntä oviaukolta hetken aikaa, jolloin polttava tunne valtasi hänen rintakehänsä. Syvä, kupliva viha otti vallan hänestä. Toby kuuli päänsä sisällä ääniä. Tee se, tee se, tee se. Ne hokivat. Hän kääntyi selin isäänsä ja risti kätensä. Tobysta tuntui, kun hänellä olisi kontrolli itsestään. Hän voisi itse hallita kehoaan, mutta pään sisäisestä äänet peittivät kontrollin tunteen. Tapa hänet. Hän ei ollut paikalla silloin. Hän ei ollut paikalla silloin. Tapa hänet. Tapa hänet. Äänet jatkoivat. Toby tärisi. Ei, hän ei aikonut tehdä sitä. Oliko hän sekoamassa? Ei, hän ei aikonut tappaa ketään. Hän ei voinut. Hän vihasi isänsä, mutta ei niin paljon, että voisi tappaa hänet. Se oli viimeinen ajatus Tobyn päässä ennen kuin hän vajosi jälleen transinomaiseen tilaan. Hänen päässään kuuluvien äänien vaikutus oli aivan liian suuri. Toby alkoi kävellä hitaasti isänsä selkääpäin. Matkalla hän nappasi käteensä veitsitellinen suurimman veitsen. Tunne hänen rintakehässään kasvoi yhä miellyttävämmäksi ja Toby alkoi nauraa. Ensin hiljaa, mutta nauru yltyi yltymistä ja kohta hän haukkoi henkeään liiasta nauramisesta. Tobyn isä kääntyi ympäri juuri ennen kuin Toby puski hänet voimalla kumoon. Mitä? Isä huusi yllättyneesti huomatessaan Tobyn yläpuolellaan pitelemässä veistä kädessään. Toby, mitä sinä teet? Hänen isänsä nousi istumaan ja piteli käsiään edessään estääkseen Tobya, mutta hän oli ehtinyt jo mennä isänsä päälle. Toby laittoi kätensä isänsä kaululle, mutta tämä tarrasi hänen ranteesta kiinni. Lopeta! Mene pois päältäni, paskiainen! Isä huusi ja löi kohti Tobyn olkapäätä. Toby ei lopettanut. Hänen ilmeensä oli sekava ja vaikutti siltä, kuin demoni olisi vallannut hänen kehonsa. Toby alkoi iskemään veistä isänsä rintaan, mutta isä esti iskun ottamalla Tobya kiinni toisestakin ranteesta. Tämän jälkeen isä yritti työntää Tobya pois, mutta Toby potkaisi jalallaan suoraan isänsä kasvoihin. Hänen isänsä hätkähti ja peitti kasvonsa käsillään, mutta Toby päätti iskeä seuraavana veitsen isänsä olkapäähän. Hänen isänsä karjaisi tuskasta ja alkoi vetämään veistä pois, mutta ennen kuin hän kerkesi tehdä mitään, Toby keräsi kaikki voimansa ja suuntasi toisen iskun isänsä kasvoihin nyrkillä. Toby jatkoi pään lyömistä, nauraen mielipuolisesti. Lopulta hän rasautti isänsä kaulan, vetäisi veitsen syvältä tämän olkapäästä ja puukotti useaan otteeseen tämän rintakehää. Verta lensi kaikkialle, mutta Toby ei lopettanut ennen kuin hänen isänsä oli täysin liikkumaton. Toby heitti veitsen sivuun ja kumartui isänsä ruumiin päälle yskien ja huohottaen. Hän tuijotti mukiloitua päätä nytkähdelleen, kunnes kimeä kiljaisu rikkoi hiljaisuuden. Toby katsoi äänen suuntaan ja näki äitinsä seisomassa muutaman metrin päässä. Äiti peitti suutaan käsillään samalla kuin kyyneleet virtasivat pitkin hänen poskiaan. Toby, miten saatoit tehdä tämän? Äiti itki. Miksi? Toby nousi ylös ja alkoi perääntymään pois isänsä ruumiin luota. Hän katsoi verisiä käsiään ja sen jälkeen viimeisen kerran äitiään ennen kuin juoksi ulos talosta suunniten kohti perheensä autotallia. Autotallissa hän näki isänsä 2 kirvestä, jotka roikkuivat seinällä. Ensimmäinen kirveistä oli uusi ja siinä oli kirkkaan oranssi varsi ja kiiltelevä terä. Toinen oli vanha, puisella varrella varustettu tylsäteräinen kirves. Toby nappasi molemmat mukaansa ja huomasi pöydällä olevan tulitikkuaskin sekä autotallin seinustalla olevan punaisen bensakanisterin. Hän siirsi kirveet toiseen käteensä ja poimi tulitikkuaskin sekä bensakanisterin toiseen. Tämän jälkeen hän juoksi ulos kadulle. Lähestyessään katuvaloa, jonka hän pystyi näkemään makuuhuoneensa ikkunasta, hän kuuli poliisiauton sireenit lähettyvillä. Kääntyessään ympäri Toby näki punaisten ja sinisten valojen välähtelevän kadun päässä. Hän mietti hetken ennen kuin aukasi kanisterin ja lähti juoksemaan pitkin katua kaataen bensaa maahan. Toby kääntyi metsään ja tyhjensi loput kanisterista metsän laidalle. Sitten hän otti tulitikkuaskista tulitikun, sytytti sen ja heitti bensalammikkoon. Liekit valtasivat välittömästi kaiken hänen ympärillään, puut, bensaat ja ruohon. Poliisin hahmot näkyivät himmeästi liekkien takaa Tobyn perääntyessä mahdollisimman syvälle metsään.
Liekit kuitenkin estivät pakenemisen. Hän katsoi ympärilleen sydämen lyödessä kiivaasti ja sulki silmänsä hetkeksi. Tämä oli tässä. Tämä oli kaiken loppu. Toby tunsi käden olkapäällään. Hän avasi silmänsä ja näki olkapäällään suuren valkoisen käden luisevilla sormilla. Toby kääntyi. Huomasi, että hänen takanaan seisoi pitkä hahmo, jolla oli musta asu päällään ja jonka kasvot olivat täysin piirteettömät. Hahmon selästä tuli esille lonkero, joka kurotti kohti Tobya. Ennen kuin hän ehti tehdä mitään, Tobyn näkökenttä sumentui ja hänen korvistaan alkoi kuulua helinää. Kaikki muuttui valkoiseksi. Tämä oli tässä. Tämä oli kaiken loppu. Näin Toby Rogers kuoli. Muutama viikko myöhemmin Connie istui siskonsa keittiössä. Hänen sisarensa Lori istui hänen vieressään ja joi kahvia. Noin 3 viikkoa sitten Connie menetti aviomiehensä ja poikansa ja joitain viikkoja ennen sitä tyttärensä auto-onnettomuudessa. Näiden tapahtumien jälkeen hän oli muuttanut siskonsa luokse. Poliisi piti hänet kiireisenä. Median huomio oli onneksi jo suuntautunut uusiin tapahtumiin, sillä heidän tarinansa julkaistiin pari viikkoa sitten. Lori avasi television ja alkoi katsomaan uutislähetystä, jossa toimittaja alkoi esittelemään uutisotsikoita. Viime yönä tapahtui 4 ihmisen murha. Varmoja tekijöitä ei vielä ole tiedossa. Uhrit olivat joukko koululaisia, jotka olivat menneet metsään myöhään eilen illalla. Heidät oli puukotettu kuoliaaksi, mutta ruumiissa oli myös merkkejä tylpään esineen iskusta. Tutkijat ovat löytäneet murha-aseen rikospaikalta. Se on vanha, tylsäteräinen kirves. Ruudulle ilmestyi hetkeksi muutamia kuvia kirveestä, kunnes toimittaja jatkoi. Mahdollinen epäilty on 17-vuotias Toby Rogers, joka paria viikkoa aiemmin puukotti isänsä kuoliaaksi ja yritti peittää jälkensä sytyttämään tulipaloja kadulla ja metsäalueella naapurustossa. Vaikka uskottiin, että nuori Rogers oli kuollut tulipalossa, tutkijat epäilevät, että hän on yhä elossa. Tähän johtopäätökseen on tultu, koska Rogersin ruumista ei ole koskaan löydetty. No jo oli. Jumalauta. Noniin, siinä oli Tiki Toby. Ja tää oli todella huono suomennos. Tää oli kirjoitettu todella tönkösti, mutta kiitokset kuitenkin kuka ikinä tän oli laittanut Wattpadiin. Lavender Ghost X, kaikki yhteen. Hänellä on tällainen julkaisu kuin Creepypastat. Täällä on useampia creepypastoja, joista varmaan suurimman osan mä tuun lukemaan pikkuhiljaa. Mut joo. Niin, ehkä sitten se selitys, jonka mä oon teille kaikille velkaa. 2 vuotta ilman, että musta on kuulunut juuri mitään, niin silloin kun mä julkaisin sen creepypastan 1999, niin siitä piti jo tulla tauko sen takia, koska mä yritin etsiä suomenkielistä versiota siitä jatko-osasta, siitä part 2, mutta mä en löytänyt sitä sit missään vaiheessa yhtään mistään. Ja muutenkin mä oon miettinyt, että pitäisikö toi poistaa toi ensimmäinenkin osa, koska ilmeisesti siinä on takana joku juttu, että alkuperäinen kirjoittaja, niin siltä on viety se teksti ja se on plagioitu YMS vastaavaa, niin sitä ei olisi kauhean kiva levitellä, jos se on plagioitu ja se on otettu häneltä ja muutettu, koska se on varkautta. Niin. Laittakaa kommentteja, haluatteko, että pidetään toi eka osa, vaikka siitä nyt toista osaa ei ole tulossakaan, koska mä en sitä löydä. Mut joo, koska mä en löytänyt sitä tokaa osaa, niin mä päätin vaan, että vittu mä pidän tauon. Ja sit se vähän veny. Mun elämässä tapahtui paljon. Mä muutin omilleni siitä sitten muutaman kuukauden jälkeen ja sit mä en enää jaksanut tehdä mitään. Oli todella huonot tilat äänittää yhtään mitään siinä kerrostalokämpässä, missä mä asuin. Ja sitten sen jälkeen niin oli vähän muita hommia, sain muita duuneja ja jotenkin unohtui vaan kokonaan tollainen YouTubettaminen ja kaikkea. Ja elämä vei vähän minne vei. Ja nyt mä oon muuttanut täysin eri paikkakunnalle monen 100 kilometrin päähän sieltä, missä mä alun perin asuin. Ja mulla on nykyään avovaimo. Ja
tää on kyllä tosi huono kämppä siitä, että tää on kun omistaa kissoja, niin ei ole kauheasti minkäänlaisia tiloja, missä äänittää yhtään mitään, niin tälläkin hetkellä mä oon meidän kylpyhuoneessa istumassa kylmällä laattalattialla. Mut joo. Tällaista. Nyt mä päätin, että koska näköjään teitä on vielä täällä katsomassa ja kuuntelemassa, niin tässä tuli teille Tikitobi. Ja ensi jaksossa käsitellään varmaan jotain muuta, enkä mä siitä ilmoittele. Mutta pitemmittä puheita, kiitos kaikille, jotka olette jaksanut pysyä täällä ja odottaa tämän 2 vuotta mun paluuta. Olette todella tärkeitä, rakkaita ja upeita ihmisiä ja joo. Eipä mulla ole tässä muuta pidemmittä puheita. Kiitos paljon teille. Nähdään ensi jaksossa. Toivottavasti pidit tästä videosta. Moro.